Olen tapa kyllä jaa, että mä kuulen teille uutta ja tässä on pelaa jälleen kerran, mä 21. Ja mun tiimi on pikkusen muuttunut. Mä oon myynyt muutaman mun bundesliigalaisen pelaajan ja vaihtanut vähän tilalle tämän muita. Ihan vaan sen takia, koska mä avasin Squad Building Challengein semmosen 86 plus player packin ja mä saan siitä Heumingsonin ja mä ajattelin, että se oli kuitenkin aika hyvän näköinen kortti oli, että mä myin Sanen ja myin Koretskan siitä keskikentästä. Eli sit mulla jäi vaan Davies, topparilla mulla jäi vielä Alaba ja maalivahti vielä Neuer. Eli muuten jäisi vielä Royski, mut sen kyllä sitä joskin vaan vaihtaa. Ja mä myin myös Haalandin pois. Eli tää on mun tiimi. Tää ei oo kauheasti muuttunut, tässä on tullut 2 uutta pelaajaa. Sissokomaan kuulet, tää on ollut tosi hyvä. Ja muutama matsiakin pelannut täällä 9 matsia ja 6 assistia tää on saanut jo. Ja tää on niinku, monet sanoo, että tää on niinku halpa viera, koska se on niinku viera. Joo, jotenkin tuolla sanotaan, niin, koska tää on physical tosi hyvä. Että tää on ihan hyvä, tää on jumping hyvä, eikö stamina on hyvä. Ja strength on hyvä, eli tää on tosi hyvä. Hyvä kortti ollut. Ja Heumingson on ihan ollut ihan hyvä. Aika nopea ja tälleen. 5 syöttöä, 5 maalia. Mutta tänään on tosiaan ihan normaali division matsi, eli ei mitään sen erikoisempaa. Toivottavasti voitetaan tää ja sitten... Ei jumma, me ollaan muuten tippumassa tuolta. Mä en saa näitä ränkkejä, mutta... Me päästään tähän rank 2, saadaan varmaan palkitoa sitten. Mutta... Mä pääsin takas tuonne Division 8, ei kun se Division 7 just eilen. Mä kyllä tuun vaihtaa sitten tuon Roisin tuot pois ja laitan sen sitten Camiks. Joku Camin sinne, että kertokaa missä alas, jos kertokaa jotain tommosia hyviä pelaajia tuohon Camin paikalle. Roisin tilalle, sille tarvitsee olla chemistri. Et se tarvii joku paremman pelaajan. Kertokaa joku maksimihinta voi olla semmonen 40 tonnia, että mun vaan kerrotaan sitten rahaa. Että kertokaa, että me saadaan joku 40 tonnin tai 50 tonnin maksimissaan niin Cami pelaaja mieluiten joku tommonen. Okei, tää on ihan tämmönen semi hyvä tiimi. Et niinku mä voin siis voittaa helposti. Ehkä mä oon tottunut niin Food Champions noihin tiimeihin kyllä, mutta se on ihan hyvä. Saatiin ne tosiaan, mä myin, siis oli ihan outoa, että siis mä veikkaan, mä en osaa tiedä, minkä takia se on, mutta kaikki noi Bundesliga-pelaajat on sairaan kalliimpia kuin ennen. Siis esimerkiksi toi Haalandi maksoi kuin 4 tonnia enemmän. Okei, nyt se niin paljon, mutta kuitenkin 4 tonnia enemmän. Että no maksaa enemmän kuin normaalisti. Yleensä siis ne hinnat laskee. Mä mietin, että onko se joku Bundesliga-juttu. Niinku, minkä takia se on niin kallis. Vai mitä? Et, joo, jos tiedät, niin miksi. Miksi ne on niin kalliita? Koretkakin makso, oliko se kuin 3 tonnia enemmän tai jotain semmoista, millä mä siis ostin sen. Oho, nyt tuli muuten huono pelailu multa. Okei, mä oon vähän huonolla, tää on kuitenkin mun eka matsi tänään. Et saattaa mennä huonosti ja... Se tekee ensimmäisen maalin, 1-0, Gabriel Jesus vetää maalin. Oho, uusi joku tommonen... mikä ton? Tuuletus, en oo koskaan nähty. Ennen, mutta siis nyt palataan ihan oikein, tai ihan normaalisti. En mä tiedä mitä äsken tein mukamas. Se vaan sai maali, mutta toi Heumis on ollut ihan hyvä. Hyvä tommonen pelaaja, okei. Ei, siis mitä? Mitäs nyt? Ja joo. Okei. Tosta, sit Werner. Ei, come on. Ei, please. Okei, no mennään sitä kuuma putkuksi. Ei mitään. Pistetään tämmönen feikki. Tässä... Okei, no pistetään tohon vaan. Oho, nyt peli muuten liian lähelle tuon maalia. Okei. No nyt on vielä Lukaksella pallo. Oi, ei saakeli. Tönäsit saakeli. Mä pelin sun pallon takas. Oh no. No hyvä, me saadaan tää pallo takas. Se otetaan maalivahdille ja sitten... No, helposti. Sitten vedetään tosta. Okei, Royce. Ei, kamoma. Sitten kun toi... Siinä on vaan se yksi huono puoli, että Royce on niin sairaan hidas. Tai ei sairaan hidas, on sillä 80 pace, mutta... Tiedä, se on nopeampi. Tai ehkä se ei sitten ole tarkoitettu 8, että se pitäisi juosta.
Paitsi nyt kyllä olisi hyvä, että se olisi ollut nopea, kun se olisi mennyt ton... Ja saa kiitos kaikille 100 tilaajasta. Sain sen just tänään, muistaakseni. Okei, okay. Mitä tää teki? Ei tää meni liian pitkälle, voi juma. Mutta kiitos kaikille 100 tilaajasta. Kiitos kaikille. Niitä on noussut aika paljonkin viimeisen päivien aikana. Kiitos kaikille, kiitos kaikille. Suuresti, okei. Okay. Olisiko... Okei, okay. Werner saa pallon, se on vähän siellä sivulla. Okei, okay, vähän jää huonosti, mutta ei, pöllitään pallo vielä, ei pöllitäkään. Nyt on pakko saada se maali. Maali tota noin. Ettei ihan tullut kuitenkaan häviämään tätä matsia. Kyllä me aika hyvin ollaan. Okei, okay, ei hätä. Se tuli vähän, ei come on. Ollaan aika hyvin niinku pidetty tätä palloa nyt täällä niitten puolella, tai tän puolella siis, mutta vieläkään ei ole saatu sitä maalia ja nyt se vetää yli. Eikö muka ollut yli? No, sieltä saatiin taas pallo takas meille ja viedään sen tänne vastustajan puolelle. Ja sitten, jos Lukas nyt saa juostua pitkälle, no niin sitten vähän vähemmäksi. Ei, pitämätön, come on. Okei, okay, ei, mä saatiin uusi pallo. Siis mitä? Mulla on niin monta hyvää paikkaa ollut nyt tässä viimeisen 10 minuutin pelin 10 minuutin aikana. Okei, me saadaan taas uusi, saadaan taas tää pallo. Vedetään nyt. Toi vähän pelottavasti. Heumingson. Heumingson. Tästä päästään sitten vertaa tonne. Sissoko saa pallon. Ja Sissoko laukoo, mutta vetää aivan sairasurkesti. Okei, nyt se saa. Van Aanholt. Siis täällä on huonompi tiimi kuin mulla, mutta ei se nyt tietenkään tiimistä juhu se, että miten hyvin tää pelaa. Mutta tietenkin tää Gabrielius on liian nopea. Onneksi ei kiimunut kellekään vastustajan pelaajalle. Sitten päästään tästä taas. No, jos jotakin nyt häiritsee tää, että mulla on aika huono tää mikrofonin. Tää tota, mikä tää on? Äänenlaatu. Niin se muuttuu ihan muutaman päivän sisällä. Yli huomenna saan uudet kuulokkeet. Ja toivottavasti nyt ainakin parantuu nää äänenlaatu. Eli mä oon tullut viimeisen nää jokainen video, mitä mä oon kuvannut, niin on ollut nappikuulokkeilla. Ne on hyvin epämukavat. Mä saan sitten uudet kuulokkeet jouluaattona. Jotkut HyperX:n semmoset Cloud 2 olisiko ollut. No toivottavasti on hyvät. Kai ne on. Kai ne on. Me ei oikein olla saatu niinku, joo, hyviä paikkoja ollaan saatu, ja niinku tän taas saadaan pallo. Toikin mä oon pelattu jotain huonosti. Rois. Noni. Uudestaan. Rois ja sitten lauku. Siis, come on. Siis mä en tiedä mitä muuta saa oikein tehdä. Unohan niitä koko ajan. Okei, nytten Felipe Anderson juoksee. Ja se vetää. Se veti niin surkeen maalin. Ei oikeasti. Siis, mä oon niinku, aina kun off camera, niin mulla menee paljon paremmin nämä matsit. Toivottavasti ei haittaa, ketkä katsoo tätä, niin ei haittaa, että mä oon huono ja että mä oon huono pelaamaan. En mä tiedä. Tuosta vaan Werneri. Okei. Pölytään pallo takas. Saa. Ei, voi juma, oispa saanut sille, että se olisi kampannut, mutta niin se olisi tullut joku pilkku tai joku semmonen. No niin. Allo on ollut kyllä aika hidas. Ja se, että... Tää on kyllä hyvä puolustamaan, ja tai muka mennyt kuuluma, niin kuulumaks. Okei. Okay. Mun mielestä se kyllä on sun pallon vikana toi vastustaja, mutta ei mitään. Joo, mä veikkaan, että tää matsi menee kyllä aika huonosti, kun nyt näin... Ei saakeli, mä en kyllä laukonu. Painoin vaan ympyrää, siinä mä olisin saanut pallon, mutta mä en saanut sen ennen jo siitä sen luota pois, ja nyt se juoksee tuolla Felipellä. Nopeeta ja sitten... Oh yes. Oli muuten hyvä. Okei, hyvä. Ei tapahtunut mitään. Vaikka se jotenkin vastustanut. Joo, veikkaan nyt, että tästä tää matsi... Tämä on, että se ei pääty hyvin. Veikkaisin. Mun yksi
palkki vielä tuossa ohjaimessa. Okei. Tonne sitten. Lukas saa pallon. Kato vaikka tonne. Noin. Siis mitä? Okei. Pitää miettiä joku uusi suunnitelma, mitä mä saan maaleja. Sinä et ainakaan saa maalia. Jos tää menee 3-0, niin sit on vähän huono tilanne. Mennään tosta sitten sissakolle. Sitten tuohon ja sitten noin Wernerille ja kun älä niin on. Joo, kyllä se oli siellä kaukana, mutta mä pelkään aina, että se kun se on maailman nopea, tai se ei ole yhtään nopea, niin se, tota, se on kuin 70 pace, niin ei se kyllä hyökkäyksen kauhean hyvä oo. Mutta tämmöiseen hyökkäykseen voi olla. Miksi tää syötti ihan väärälle puolelle? Ja tosiaan kertokaa hemmissä jotain pelausvinkkejä, mitä mä voin pelata paremmin. Tämä puolustus on nyt se ongelma mulla tässä enemmänkin. Koska ei tää nyt mitenkään... Hyvin siis sinänsä on mennyt ihan hyvin nää niinku... hyökkäykset, paitsi kun... Just näin. Et ota sitä... Et tee maalia. Kiitos Neuer. Meillä on vielä aikaa kyllä tässä, mutta... Mitäs nyt pikkuhiljaa... sitä maalia tulla. Mutta ei vielä. Toivottavasti ainakin, että saas kavennettua, niin sit saatetaan tulla paremmin. Mä saan koko ajan pallon, no niin Heumingson. Soni. Son. Juokse. Come on. Noin, sissako. Ja sissako vetää, mutta ei se meidän mene. Se ei vain mene. Ei vain mene. Voi juma, ei. Me ei vaan saada sitä palloa haltuun ja sit se vetää maali, mutta ei vedäkään, koska Neuer on vielä ajan tasalla. Ja saa puolustettua pallon pois maalilta. Ja nyt se meni ihan minne sattuu, mutta mitään. Ja sitten päästään vasta hyökkäykseen. Vai päästäänkö, en tiedä. No ainakin päästi tänne vastustajan puolelle, mutta tästä sitten kauemmaksi en tiedä. No, Werneri pääsee juoksemaan. Ja edetään, mutta... Mua nyt... Vieläkin on tämmösiä... Tota noin, paikkoja saadaan koko ajan, mutta... Ei vieläkään sitä maalia olla saatu. Mene nyt pois. Siis mitä? Ja torstaina sitten tulee kaksi eri palkintoa. Eli tulee toi divisioonan palkinnot sekä... Ei kai tuu punaista. Älä tuu punaista. Tuli keltainen. Mutta se pallo siltä eikä voi kauppaa tuo pelaaja, mutta... Käytääkin ihan hyvin. Mutta niin. Mä saan torstaina... kaksi eri palkintoa, mä saan Division-palkinnot ja myös Champions League-palkinnot. Joo, no ei mikään paras Silver 3. Sain palkintona. Eli ei parhaan, mutta se oli kuitenkin mun eka Division ikinä. Ei Division, vaan siis eka Champions League. Nyt vähän tönii kyllä tää pelaaja, mutta nyt please! Toi maali! Mikä toi veto oli? Nyt se meillä on lähelle. Mutta ei hätää, saada vielä pallo. Haltuun. Mikä toi oli? Nyt toi muuten loistava toi sissakon syöttö. Sarkasisesti ei. Okei. Ei oikeesti ollut. Ei jumma, me ei saada tätä. Mä en tiedä miksi kun mä en osaa oikeesti yhtään pelata näitä. No niin. Sieltä lähtee ja... No niin, 3-0. Joo.
kyllä tänne. Miten mä... Joo, kertokaa, mä saan, miten mä saan oikeasti sen puolustetun, siis ton puolustuksen purettua silleen, että se... Mä pääsisin, että kertokaa, mä saan vinkkejä, ne on ihan sallittuja. Jos mä nyt teen sitä maalia, niin... Okei, joo. En mä tiedä, onko se tää mussa, vai onko se maalivahti joku saakeli... legenda, joku ikoni. 90 ratingin joku Jashin, varmaan. Jos tulee vielä oikeesti yksi maali, niin juma. Joo, no, joo, no mä teetään vaan, että tää oli vähän rökitys, mutta ainakin voin pikku kuvaa varmaan, kun tää nimeksi tuli varmaan, että uusi tiimi. Nyt meni muuten tiukoilta. Noin, ja... Please, mene nyt! Okei. Nyt on niinku semmosessa jutussa, että mä en tiedä, että miten mä olen mokannut noin monta eri maalipaikkaa viimeisen, tai koko tämän matsin aikana. Okei, tää on vaan niinku hyvä puolustamaan, tai mä oon huono hyökkäämään ja se on hyvä puolustamaan, tai sitten mä oon vaan huono hyökkäämään. Ja sit mä, joo, no niin, se on niin, 4-0. Kyllä mä tän kuitenkin tästä laitan YouTubeen, mutta ei ole mikään paras video. Ei todellakaan, ja sitten päästään vielä, no niin, ei edes anna mun yrittää. No, 4-0 tää matsi päättyy. Tosi hyvin meni. Anna silleen uploadit, että olin huono. Ja se oli ihan ok. Ei mulle se näin huonosti kyllä mene. Pakko sanoa. Mutta uusia pelaajia saatiin, kaksi pelaajaa ollaan saatu mun tiimiin. Ja mä nyt pääsin pitkä aikaa Foot Championsiin kisailemaan. Mutta huomaatte, mä oon kyllä vieläkin Divisa 7, mutta... Joo. Eli haluaisin huvikseen tehdä yksi semmosen tässä videossa vielä kuvata yhden jutun. Vaikka tässä videossa olisi tullut tarpeeksi pitkä ilman tätä, mutta mä ajattelin, että mä olis huvikseen täältä... Missä se on? Se on olemaan täällä livessä, koska se on niinku tämmönen challenge. Ei tämä, vaan... Tämmönen, missä se on varmaan tän. Joo, täällä. 81 plus double upgrade packi. Tää oli mun mielestä ihan hyvä. Mä sain tästä, on saanut ihan hyviä pelaajia. Ei mitään erikoista, mutta ihan semmosia semi-pelaaja. Mitä tässä piti olla? Seitsemän rare pelaaja kaikki kultaa kuitenkin. Joo. Tässä ei tarvitse toi kemistri ollenkaan mitään, koska niin tuossa on 30 kemistri. Se on pakko tulla aina. Chielinskia, vaikka toi Iniesta tulee tähän tiimiin myös. No nyt rare-pelaaja, vielä 5 rare-pelaajaa tässä pitää olla. Tuommoinen joku Amaravat. En mä tiedä, mä saan lukea. Nelson Semedo. Onks tää niinku, mun mielestä toi on niinku kultapelaaja, vaikka se on toi tommonen outo. Kun se on 75 kuitenkin. Sitten otetaan vaikka Cordora. Mulla näet ästeitä ihan sairasti, kattokaa, tossa on ästeitä, tässä on vielä ästeitä, ja mulla on joku random inform, ja ei sitä voi discardata, koska se on untradeable. Eli ihan sen takia en discarda sitä. Et jos mä joskus tarvii sitä johonkin haasteeseen, mä sain joskin packista joku untradeable packi. Sitten joku tommonen, semmonen nimi, että mä en edes oo sanomassa, joku erdoble. Ja sitten otetaan vaikka vielä, että no eikä tää Davis myy mitään. Ei varmaan. No ei nyt oikeastaan erikoisesti, niin... Eikö sitten mä voin ottaa tää sen? Joo. Ei tarvitse käyttää sitä nyt, niin vielä tämmönen viikapäkki ihan huvikseen tässä. Laitetaan. Ihan vaan, koska tästä voi tulla ihan hyvä. Tää on niinku vähän parempi kuin se Tourer Gold Breeders Packi. Tässä on niinku pakosti tulee jotain hyvää edes. Otetaan ainakin taulupelaajaa, se olisi ihan hyvä. Okei, okay, ainakaan walkout. Totta kai se on rare pelaaja, mutta... Oho! Mitä tää on? Tää on...
Pitsi. On muuten huono kortti. En tarvitse mihinkään. Mä oon silleen, että tuleeko taas Bernardo Silva, mutta ei. Sitä Kramarit, sitä on ollut varmaan 10 kertaa mun paketeissa. Häiritsee. Mutta pitsi. No jos tää pystyisi myynnettää semmonen 6 000 lappu kyllä, mutta no joo. Ihan ok sitten. Eli no voisin ehkä nyt lopettaa tämän videon, eli kiitos kun katsoit tämän videon, muistakaa painaa sitä tykkäystä, tilata, kommentoida. Sitten painakaa sitä ilmoitusnappia sitä tilauksen vierestä, kun olette tilanteen kanavan, niin saatte aina ilmoituksen, kun uusi video tulee YouTubeen. Mutta nähdään seuraavan parissa, moikka, moi!